Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on kirjoitettu kirja, jossa on tämmöinen nimi kuin Darravapaa käsikirja. Kirjoittana Laura Vahren ja Katri Ylinen. Into Kustannus on se kustantanut tänä vuonna 2023. Tässä on kysymys semmoisesta ilmiöstä, joka tuolla terveydenhoitohenkilökunta tietää. Nimenomaan puhutaan huumeasioista ja alkoholiongelmista, mutta se on arka aihe käsitellä, koska nyt yleisesti on tiedossa, että tämä meidän pääministerimme Sanna Marinin toimet ovat ikään kuin vaan pahentaneet sekä alkoholiriippuvuutta tai alkoholin käyttöä, että myöskin on tämä huumeiden käyttö. Siitä riippumatta käyttikö Sanna Marin huumeita tai ei. Hänhän ei kunnolliseen huumetestiin koskaan mennyt. Mutta se pointsi on nyt joka tapauksessa se, että kyllä tämä antaa sellaisen alkoholin sävytteisen ihannekuvan, että ihminen on päissään ja käyttäytyy miten sattuu, että se on ikään kuin esikuva, että pääministeri käyttäytyy tällä lailla. Aika mielenkiintoinen asia. Siis voitteko kuvitella missään normaalissa tilanteessa, että se antaisi hyvän kuvan kenestäkään ihmisestä, puhuntakaan pääministeri, jos hän olisi ihan tuolla hiprakassa ja ottaisi vielä kuvia, ja hänestä ottaisi kuvia ja hän sitten näyttäisi oikein olevansa täysin humalassa. Ja se, mikä tässä on niin kuin erikoista tämän median suhteen, että Kalle Palander esimerkiksi sanoi, että hän tuntee tätä jauhojengiä, ja että ne käyttävät huumeita. Ei varmasti olisi ollut toimittajille minkäänlainen suuri ongelma selvittää näitä huumeiden käyttöä. Eli onhan se nyt aika mielenkiintoista tietää, että liikkuuko ja onko liikkunut meidän pääministeri huumejengeissä. Ja minkälainen turvallisuusriski on. Ja joka tapauksessa se antaa semmoisen niin kuin mallin toimia jotenkin käyttää alkoholia jopa tämmöiselle huumemyönteiseen. Kyllä se sieltä nauhalta asiantuntija sanoi, että siellä huudettiin sitä jauhoa ja kyllä se jauho niin kuin noissa piireissä tarkoittaa huumeita. Eli ei se ole mikään pikkujuttu, mutta se on yritetty ikään kuin sivuuttaa ja nykyisin niin kun pyrkimys on tehdä, että kaikki, niin kuin Sanna Marin sanoi, tämä rikkoo normeja. Ajatelkaapa, jos joku mies olisi lähtenyt rikkomaan mitään normeja, niin olisi ollut aivan kauhea äläkkä. Eli tässä on nyt tehty tällainen, että on hienoa, että nainen rikkoo kaikkia mahdollisia normeja. Sitähän se vaikka kuulostaa. En mä usko, että jos Antti Lindman ryypiksi päissään tuolla huutelisi ja hoilailisi, niin se olisi hänelle mitenkään eduksi, tai nuorison esikuvana hän olisi, tai Petteri Orpo, tai joku tällainen, Jyrki Katainen, tai joku muu. Niinhän Jyrki Katainen sanoi, että jos hän olisi käyttäytynyt ja käyttäytyisi sillä lailla kuin Sanna Marin, niin hän olisi saanut potkut pääministerin tehtävistä alta aika yksikö. Eli meillä on nyt jotain aivan perustavaa laatua oleva omituista tässä meidän valtiossa Suomessa. Eli meillä niin kuin ikään kuin sallitaan joillekin, ainakin nyt Sanna Marinille ja ilmeisesti ainakin naisille, rikkoa sellaisia rajoja, joiden rikkominen ei ole kenellekään eduksi. Mennäänpäs tähän kirjaan. Tässä kirjassa puhutaan, tämä on oikein hyvä vastine näille vakaville asioille, joista ei enää mediakaan puhu. On tullut niin kuin itsestäänselvyys, että alkoholi, seuraavaksi varmaan nyt sitten huumeetkin, on joku semmoinen ajanviete homma ja se on kovan tytön ja kovan pojan oikein äijän ja mikä sen sitten naisesta on, en tiedä termiä, jota saisi käyttää, mutta joka tapauksessa niin se on semmoisen koviksen malli, että siitä vaan.
No, semmoiset taakathan meillä Suomessa, meillä on valtavan isot alkoholiongelmat ja nyt nuorten huumeongelmat on lisääntyneet ja se on ihan ollut selvä lisääntyminen viime vuonna. Ja ymmärtääkseni kyllä sillä on tietty ohje, että näitä nuoria huumekuolemia on tullut ja nuorten huumeongelmat. Kyllä sillä jonkunlainen yhteys on siihen, että tämä tähän Sanna kulttiin. Ja mennäänpäs nyt sitten, mitä nämä kaksi tutkijaa kirjoittavat. Eli he esittävät 12 syytä olla juomatta alkoholia. Yhtäkkiä on aikaa ja aivokapasiteettia, tulee lainaus. En tunne ketään, josta tulisi kännissä parempi ihminen, toteaa yksi Tarravapaan yhteisön jäsenistä. Tässä kirjoitetaan tässä kirjassa, mä otan nyt siis otteita tästä kirjasta, noudattaen tietysti Ilta-Sanomiakin, että Ilta-Sanomikin on ottanut näitä otteita. Alkoholi voi jättää elämästään monesta hyvästä syystä. Ja sen voi tehdä joko kauan ennen pohjakosketuksen kokemista. Yksi syy ei ole parempi kuin toinen, vaan paras syy on se, joka vahvistaa ihmisen omaa päätöstä olla juomatta, kirjoittavat Laura Vahten ja Katri Ylinen tuoreessa teoksessaan Tarravapaa käsikirja Intokustannuksen. Tämä ei ole mikään kirjamainos, että ei ole mitään sponsorointia, vaan nyt tuon esille tämän vastapainona, miten vakavasta. Me ei ole pysähdytty miettimään, miten kauheat tätä asiaa tämä Sanna Marinin toiminta on ja käytös. Mitkä hirvittävät seuraukset sillä on, kun nuoriso ottaa tämmöisestä 37-38-vuotiaista, eli siis käytännössä keski-ikäisestä naisesta, mallia. Ja monet keski-ikäiset muuten on ottanut mallia. Tämä kännääminen ja bilettäminen on lisääntynyt kuulemma aika selkeästi. Sitä kyllä jo on ollutkin, mutta se vaan on pahentunut. Ja moni on jättänyt ne lapsetkin hoitamatta, että vaan pääsee bilettämään. Kirjan nimi viittaa Vahrenin ja Ylisen luomaan Darravapaa yhteisöön, jonka tarkoituksena on rakentaa uudenlaista suhdetta alkoholittomuuteen. Alkoholin käytön lopettaminen ei vaadi ja kymmentä menetettyä vuotta. Hankeen ajettua puolisoa ja 100 000 euron velkoja. Me emme vertaile sitä, kenellä on ollut pisimpään putki päällä ja kuka on menettänyt eniten, sillä se olisi pohjakosketustarinoiden klarifointia, he kertovat kirjassaan. Siis tämähän on ihan totta, että siis monet niin kuin ylpeänä esittävät, kuinka he ovat kaiken menettäneet ja syyttävät sitä kaikkia yhteiskuntaa tai jotain muuta. Mutta se alkoholismi, se tuhoaa ihmisen. Ja se, milloin joutuu alkoholismiin, se on hiuksen hieno viiva. Silloin, kun sä et pysty enää olemaan, että jos sä näet, moni on sanonut, että jos näkee trinkin tai pullon, niin on pakko juoda. Mikähän on meidän pääministerinkään tilanne. Ja tämä on varmaan jokaisen mietittävä. Ja hän ottaa tämmöisiä kuvia, joissa hän selvästi yrittää poseerata alkoholin kanssa. Ei varmasti ole mitenkään eduksi tälle maalle, että meillä pääministeri käyttäytyy tällä lailla. Ei ole kysymys vanhanaikaisuudesta, vaan nykyaikaisuudesta, koska nykyaikana me näemme nämä alkoholiongelmia, huumeongelmien vakavuuden. Nämä tilastot alkavat olla jo todella uhkaavia. Ja kouluissa jo alkoholia lapset käyttää, jotkut jo yläasteessa, jotkut jo ala-asteilla ja huumeita ja kaikkea. Ei tämmössä ilmapiirissä
ole samantekevää, miten pääministeri käyttäytyy tai miten julkisuudessa nämä päättäjät suhtautuvat näihin vakaviin ilmiöihin, jotka vievät meiltä valtavasti voimavaroja ja johtavat monen ihmisen kuolemaan. Nuoria ihmisiä kuolee koko ajan alkoholin ja huumeiden seurauksena. Kantavatko nämä pääministeri ja nämä, jotka tämmöistä piletyskulttuuria ja niin kuin tavallaan ihannoidaan. Eihän siinä pilettämisessä, se on eri asia pilettää. Miksi pitää olla ryypätä pää täyteen? Mitä ihmeen pilettämisjuttua se on? Eihän siinä edes ymmärrä, mitä siellä piletetään. Samoin on huumeiden kanssa. Tässä moni menee metsään. Psykoterapeutti Emilia Kujala toteaa kirjassa, että monet juovat alkoholia johonkin tarpeeseen. Jotta alkoholista voi luopua, tilalle tarvitsee jotakin muuta, joka vastaa alkuperäiseen tarpeeseen. Humala katkaisee ahdistukselta terää ja hälventää jännitystä sosiaalisissa tilanteissa. Ihmiselle on palkitsevaa, kun jokin epämukava olotila poistuu, koska luontaisesti haluamme välttää kärsimystä. Tässä moni menee metsään, Kujala sanoo. Vathen ja Ylinen kirjoittavat, että pienellä osalla ihmisistä voi olla niin rautaiset hermot, että alkoholin jättäminen onnistuu helposti, silkalla tahdon voimalla. Mutta meille muille tavantallaajille sen täytyy olla jollain tavalla palkitsevaa, innostavaa ja jatkamiseen kannustavaa. Alkoholin terveyshaitat ovat jokaiselle tiedossa, kuten myös terveellisten elämäntapojen merkitys. Ongelmana kuitenkin on, että suurin osa ihmisistä ei jaksa ajatella kaukaisessa tulevaisuudessa siintävää palkintoa, joka alkoholin jättämisestä seuraa terveydelle. Lopettamispäätöksen takana voi siksi olla paljon muitakin tekijöitä kuin pelkästään ne terveysvaikutukset, Vahlen ja Ylinen toteavat. He kysyivät kirjansa varten Tarravapaa yhteisön jäseniltä, mikä heille on tärkein syy olla juomatta. Ja nyt mennään nämä 12 syytä. Näitä on meidän hyvä miettiä jokaisen itse oman alkoholin käyttöönsä pohjalta, koska sama ongelma sitten pahimpana tulee vielä huumeiden kautta. Ja nämä huumeiden käyttö on lisääntymässä. Eli kyllähän siis, jos me oltaisiin terve yhteiskunta, niin me pantaisiin pääministeri vastuuseen. Että hän julkisuuteen menevillä videoilla antaa ymmärtää, että alkoholin käyttö, siis se pilettää, tässä niin kuin sotketaan se, että voihan sitä nyt pilettää ja tanssia. Mutta jos, eikä se varmaan vie kenenkään toimintakuntoa, mutta jos valvoo ja pilettää koko yön, niin varmasti menee toimintakuntoon, puhumattakaan 2 vuorokautta peräperää. Ja pitäisi töitäkin tehdä. Mutta se, että jos siihen liittyy alkoholia, niin silloinhan on riski monella tavalla ihminen. Jos vaikka menee autoon, niin silloin varsinkin tulee. Mutta kuitenkin, niin kyllähän se alkoholin, puhumattakaan, että on ihan pahasti humalassa, eihän se ole ihmiselle terveellistä ollenkaan. Ja eikä se nyt varmaan edesauta vaativien tehtäviä. En mä usko, että kukaan normaali ihminen, joka on jossain vaativassa tehtävässä, niin lähtee siitä, että hän on ylipäänsä joitteensa ympäri päissä tilaan, koska hän ei pysty seuraamaan, valvomaan esimerkiksi vieraan vallan tiedustelu, kuka tahansa pystyy silloin tekemään, tai joku ihan raivopää hullu, joka saa mielen kohtauksen, tai mikä tahansa voi iskeä silloin. Eli, ja puhumattakaan nyt huumeista. Eli tärkein syy olla juomatta, kohta 1. On vapauttavaa kokea, että en tarvitse alkoholia siihen, että elämä olisi onnellisempaa. Siis tässä on kirjoittaneet ihmiset, jotka on vapautuneet alkoholismista. Ja kysymys ei ole vain alkoholismista, vaan yleensä siitä,
että ajautuu käyttämään alkoholia sen paljon. Se raja on sitten häilyväinen, kun sitä alkoholista tulee elämän semmoinen keskus. Samoin se on huumeista ja muista riippuvuudesta. Haluaako olla orja, jonkun aineen orja? Se ei ole mukavaa elämää, ei se ole ihmisen elämää olla jonkun aineen orja. 2. Haluan elää elämäni omana itseäni, tehdä valinnat ja crazy-pailaamisen ilman päihtymistä. Eli siis pailatakin voi ja pilettää. Tässähän valehdetaan, tässä valehdellaan siis ihan sinänsä, että joku tanssii. Ei kukaan nyt sitä sen kimpussa ole. Mutta se, että tanssii koko yön, niin se on jo ongelma, koska silloin on varmasti väsynyt, eikä aina hyvää kuvaa. Puhumattakaan, jos 2 vuorokautta tanssii, niin se ei ole silloin, jos ei kerran ole jollakin semmoisessa tehtävässä, että, tai jos se tehtävä vaatii, että pitäisi olla koko ajan vireenä. Mutta se, että eihän siihen nyt tarvitse jumpi känni itteensä juoda. Ajatelkaa, miten vaarallistakin se on. Kaikella lailla, kuka tahansa voi tehdä pahaa tai väkivaltaa, mitä tahansa ihmiselle, joka ei ole tolkullisessa kunnossa. Eikä silloin valtion johtajan, pääministerin, kyllä täytyisi olla, että hän hallitsisi tilanteet. Siis Kekkonenkin järjesti sillä tavalla, että hän käytti alkoholia. Hän monesti on saatu selville, hän kaatoi sitä alkoholia pois ja käytti adjutanttia ja muita. Ei hän todellisuudessa ihan ollenkaan niin kännissä ollut, kuin mitä hän antoi ymmärtää. Ja hän teki tämän sen takia, että nämä venäläiset, hän sai niiltä urkittua tietoa ja samalla hän sai sotkettua niin, että ne ei pystyneet painostamaan Kekkosta näissä Suomen monissa asioissa, jotka oli Kekkoselle ei ollut yhtään mieleen, vaikka yhteiset sotaharjoitukset tai jotkut muut. Kekkoselle oli helppoa, se juotti ne känniin, niin ei ne saanut sanottua oikeastaan enää mitään. Sitten 3. Haluan näyttää muille parhaat puoleni. En tunne ketään, joka olisi kännissä parempi ihminen. Eikö se näin ole? Jos haluat näyttää semmoiset hyvät kasvot ja haluat seurustella ihmisten kanssa, niin ethän se nyt kännissä ole mikään. Jokainen meistä tietää, että kun sama juttu tulee toi 10. kertaan, niin ei se nyt kauhean mukavaa seuraa semmoinen ihminen. Eli siitä tässä on myöskin kysymys. Ja nämä ihmiset, jotka on vapautunut alkoholimista tai paljosta alkoholin käytöstä, niin he kertovat näin. 4. Muistaa koko illan ja jokaisen illan. Ajatelkaa, miten hienoa se on, että elämässä ei ole näitä pimeitä kohtia, vaan että voi muistaa illan ja todella siitä, että on viihtynyt ja ollut kivaa sitä iltana. Sitten 5. Vältän ylimenot, lapasesta lähdöt ja oksennukset. Niin onhan se nyt aika selvää, että kun tulee näitä ylilyöntöjä, temppuja tehdään kaikenlaista kännipäissä, niin ja sitten onko se nyt sitten fiksua, että oksennellaan ympäriinsä? Onko se sitten hienoa elämää? Sitten 6. Yhtäkkiä on aikaa ja aivokapasiteettia, kun ei enää struklaa aivokemian vinksallaan. Eli tässä on tätä nuorten nykysanastoa, mutta kyllä tässä meikäläinen oppii sitäkin. Mutta joka tapauksessa asia varmasti meni kaikille perille. Kun aivot on normaalisti toiminnassa, niin kyllähän se on normaali tilanne ja paljon mukavampaa. 7. Mieliala pysyy tasaisempana ja energiaa on tasaisemmin. Energiaa ylipäänsä enemmän. Kyllä se antaa energiaa enemmän. Siis ei se, että sä ryyppäät pääs täyteen, niin ei se nyt mitään energiaa anna. Se sekoittaa sun pääs ja laittaa sut semmoiseen tilanteeseen, että kohta sulla on pää todennäköisesti kipeäkin ainakin sitten
krapulavaiheessa. Ei se niin kuin anna ihmiselle loppujen mitään. Ihmiset juo suruun, ahdistukseen ja näin poispäin. Kaikkien tutkimusten mukaan se ahdistus vaan pahenee ja tulee moninkertaiseksi. Kyllä sen nyt ymmärtää. Niin se käy. Sitten 8. Terveys. 42-vuotiaana alkaa miettiä, miten edistää terveyttä. Eli kyllähän se ei ole terveellistä, jos rupeaa usein kännäämään. Jokainen sen tietää. Siis tutkimusten mukaan pienikin määrä alkoholia on haitallista aivoille ja ajattelulle. Puhumattakaan, jos sitä rupeaa alkoholia käyttää paljon. 9. Raha. Ei vaan yksinkertaisesti ole varaa ostaa alkoholia, maksaa takseja ja grilliruokia. Eli kyllähän se alkoholin käyttö, jos se menee runsaaksi, niin kyllähän se johtaa helposti taloudellisiin ja muihin ongelmiin. Onko se sitten kiva olla valtavassa veloissa ja jatkuvasti yrittää jostakin saada sitä rahaa, jotta saisi lisää sitä alkoholia. Se, kun on riippuvainen, niin ei se ole vapaata oikean ihmisen elämää. 10. Seuraavan viikon treeni kulkee niin paljon paremmin kuin ei juo. Tämä on varmasti totta ja se näkee aina välillä, että ne, jotka tosissaan harjoittelee, ne ei yleensä juo ollenkaan siinä aikana, kun ne harjoittelee tosissaan. Ja sitten ne, jotka juo, niin kyllä se treeni varmasti on aika surkea suoritus. 11. On aina ajokunnassa. Sekin on aika tärkeä asia. Monessa työssä, monessa vapaa-ajassa tarvitsee liikkua Suomessa. Varsinkin maaseudulla ja muualla, jossa on pitkät etäisyydet. Silloin kun sä et kännää, niin silloin sä oot ajokunnossa. 12. Nukun eka kertaa vuosiin kunnon yöunia. Ja ihoni näyttää 100 kertaa terveemmältä. Eli tässä oli 12 syytä olla juomatta. Meillä on tämmöisiä ikäviä tarinoita. Tiedämme nämä Matti Nykäsen asiat jatkuvasti. Hänhän oli se alkoholi. Sitten lopulta epäsuorasti kuitenkin hänet tuhosi sen ilmeisesti sen maksan kautta. Mutta joka tapauksessa oli mikä tahansa. Niin tämmöinen kännikulttuuri, siellähän se Vesa-Matti Loirikin välillä oli näiden alkoholiongelmien kanssa ja aika moni julkisuuden henkilö on ollut. Ja kyllähän siis, jos vapautuu tästä alkoholin käyttökierteestä, niin kyllähän se ihminen rupeaa voimaan paljon paremmin ja on paljon onnellisempi. Se on juuri tämä, että miten me vapaudumme tai sanotaan rentoudumme niistä ahdistuksista, vastoinkäymisistä ja muista. Ja meidän aivot on rakennettu sillä tavalla, että jos mennään luontoon, tehdään kaikenlaista fyysistä rasittavaa hommaa tai jotain muuta, niin ne aivot itsessään on paras lääke, kun ne on selvinpäin, eli ne on oikeassa käytössä. Niin ne käy läpi niitä ahdistuksia, ja kun ne aivot käy läpi, niin sen jälkeen sä saat voiton niistä ahdistuksista. Mutta nyt jos sä oot alkoholin tai huumeiden vaikutuksen alla, niin eihän ne aivot voi millään käydä läpi oikeasti niitä masentavia, hankalia asioita. Sä vaan yrität peitellä, mutta ne ongelmat on koko ajan edessä ja ne on valitettavasti edessä moninkertaisena. Alkoholismin tai tämmöinen huumeiden käytön tarina ei ole koskaan ollut hyvä. Se on hyvin ikävä ja se vaikuttaa moniin perheisiin, moniin ihmisiin. Ja sen takia tämmöistä alkoholin kännäämistä, niin sellaista ei saisi promotoida. Ei missään tällaista, se on edes vastuutonta. Siis on kaksi eri asiaa, vaikka pääministeri käy bilettämässä eli tanssii. Sen kun tanssii. Se on eri asia, että jos tanssii vuorokaustolkulla, eikä ole siinä kunnossa, että tekisi töitä, koska valvominen, se vastaa alkoholin käyttöä. Siis ihmisen aivot sumenee, eikä pysty tekemään kunnon ratkaisuja. Mutta nyt jos oikein kännätään, puhumattakaan, että paikalla ja annetaan semmoinen vähän
huumemyönteinenkin asia, niin me ollaan aika vaarallisella tiellä. Ja seuraukset me näemme. Meillä on huumekuolemia, ennätysmäärä ja ennen kaikkea se, että nuoret ovat kuolleet ja nuorten huumeiden käyttö on lisääntynyt ja ihan huolestuttavassa määrin ja lapsten. Niin onko tämä nyt, kun me eletään tämmöisessä yhteiskunnassa, jossa jo pienet, aika pienetkin lapset käyttävät alkoholia ja jotkut jopa kuulemma huumeitakin, niin tämmöisessä tilanteessa joku saattaa toimia niin typerästi, että päästään julkisuuteen ja oikein näyttäytyy, että tässä sitä näytetään sitä kännihommaa. Ja kysymys ei siis ole ollenkaan siitä, että Ilkka olisi jotenkin kaivelemassa ja ei tykkäisi Sanna Marinista tai jotakin muuta. Kysymys on siitä periaatteesta, miten julkisuudessa esitetään ja mitä promotoidaan. Se on aivan sama kuin nyt, jos me yritämme esimerkiksi ympäristöä parantaa ja joku menisi sitten pröystäilemään sillä, että hän laskee jäteöljyä jonkin järveen tai jokeen. Siis ei, on olemassa asioita, joita ei kannata tehdä ja joita ei tule tehdä. On asioita, jotka on sellaisia, että ne niin kuin ikään kuin johtaa ihmisiä huonolle teille. Siis se, että käy tanssimassa, niin ei varmastikaan mikään. Tämä on niin kuin vääristetty koko tämä homma. En mä usko, että juuri kukaan nyt siihen puuttuu, että käykö pääministeri tai Sanna Marin tai joku muu tanssimassa. Kai hän saa tanssia. Se, että tanssii pitkien yötä, tekee sen, että voi olla niin väsynyt, että se vastaa jo jonkinlaista humalatilaa, niin silloin ei välttämättä pysty parhaiten hoitamaan tehtäviä. Mutta se, että on aivan selvästi täysin kännissä, semmoisessa tilanteessa, tilassa, jossa ei hallitse itseään. Ajatelkaa nyt, että siis se tila, ettei hallitse itseään, esitetään jotenkin niin kuin hienona. Eihän semmoinen, että ihminen ei hallitse itseään ja on ympäri päissään, niin mitä ihme hienoa siinä on? Sanokaa se mulle. Ei siinä ole mitään hienoa. Tai että esiintyy porukassa, jossa ainakin väitetään, että käytetään huumeita. Ja jauheita huudetaan vielä oikein jauhoa, jolla ymmärretään tiettyä huumetta. Tämmöisiä asioita nyt tässä teidän kanssa pohdin ja enkä usko, että nämä nyt on ihan pikkujuttuja. Kysymys on vakavasta. Alkoholismi on semmoinen suomalainenkin kansantauti ja se vaan kaataa ihmisiä, tappaa ihmisiä, rikkoo perheitä, kaikkia. Ja sellaisia kun me nyt sitten halutaan tänne saada. Puhumattakaan nyt sitten huumeista, jonka ennätysmäärä nuoria on kuollut viime vuonnakin huumeiden käyttöön. Ja tilanne on se, että meidän pitäisi nimenomaan irti huumeista. Eikö niin? Jos myös normaali, terve pääministeri, hän olisi johtamassa kampanjaa irti huumeista, irti alkoholista, holismista, irti tämmöisestä, että on päissään. Se olisi normaalia. Eikö? Siis eihän tämmöinen ole mitenkään normaalia, että ikään kuin promotoidaan sitä, että olisi tämmöisessä tolkuttomassa tilassa, niin kuin hän siellä filmillä näkyy. Ja puhumattakaan sitten huumeiden käytöstä, että me ollaan nyt vakavien asioiden äärellä. Ja ystävät, jos haluat minun kanssa pohtia näitä asioita, niin älä epäröi. Tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni näkisi tämän video ja rupesi miettimään, että missä tässä nyt pitäisi mennä, että pitäisikö kuitenkin asettaa jotkut rajat ja olla huolissaan meidän nuorisosta ja ihmisistä, perheistä, kaikista, jotta tämä alkoholismi tuhoaa.
Sanna Marin isä ajautui alkoholismiin. Onko tässä nyt jotenkin tarkoitus, että isät ja äidit ajetaan alkoholismiin? Onko se joku hieno asia? Tai puhumattakaan sitten huumeisiin. Mielestäni nämä on vakavia asioita ja ne on, pitää olla oikeus ne sanoa. Mieti sinä, onko se oikein, että täällä promotoidaan pääministerin toimesta tai kenenkään toimesta sitä, että on täysin kaato kännissä. Se on eri asia edes käyttää vähän alkoholia, mutta se, että on kaato kännissä. Tai että ympäristö on sellainen, että siinä promotoidaan jotenkin huumeiden käyttöä. Nyt siellä on tuolla kentällä näissä opiskelijapiireissä ilmeisesti on tullut tämmöinen kaatokännin harrastus ja sitten myöskin huumeiden käyttö. Ja sen takia ne on kiukkusia, että joku uskaltaa edes puhua näistä asioista. Miten siinä laulussakin sanotaan, että vaieta en voi. Pitää katsoa niistä seurauksia. Olen nähnyt, että olette nähnyt niitä ihmisiä, jotka on alkoholismiin ajautunut. Ja miten kauheata se on. Niin kuin Sannankin isä. Niin ei se ole mitään sellaista leikkiä ja mukavaa. Puhumatakaan nyt sitten huumaiden aineiden käytöstä. Tämmöisiä vakavia asioita meidän on hyvä myöskin miettiä. Eikä hävetä puhua niistä. Meidän täytyy puhua. Vakavista ongelmistakin on puhuttava. Ja ne on kohdattava. Toivottavasti tämä toinen päivä 4. sinäkin voit äänestää. Ja toivottavasti uusi hallitus ja uusi pääministeri ei ainakaan kännäämistä mitenkään edistä tai huumeympäristöä. Vaan päinvastoin voisi olla hyvä, että uusi pääministeri oikein esiintyisi huumevastaisesti ja tämmöisen kaatokänni vastaisesti. Siinä olisi oikein hyvä idea. Mä oon monesti todennut, että esimerkiksi Sanna Marinin toiminta, kun käännetään päinvastaiseksi, mitä hän usein tekee, tai oikeastaan tehnyt pääministerinä, niin siinä onkin hyvä pääministeri. Eli uusi pääministeri kantaisikin vastuuta, ei kännissä, joisi itsensä humalaan, semmoiseen humalaan, että on kännissä, ei esiintyisi huumausaine ympäristö, huumeporukan ympäristössä, katsoisi tosiaan kenen kanssa seurustelee, pitäisi turvajärjestelyt kunnossa, keskittyisi asioiden hoitoon, jos on perhettä, niin perheen kanssa olemiseen. Olemaan semmoinen ihminen, niin kuin pääministeriltä minusta on oikeus vaatia. Kyllä jos korkealle paikalle pitää joku valita, niin kyllä hänen pitää jotkut aika minustakin korkeatkin standardit täyttää. Pitää olla oikea esikuva kansakunnalle. Kiitos teille ja jatketaan näidenkin tärkeiden asioiden äärellä. Kiitos kaikille. Hei hei!